Se on morjes ja tervetuloa Ahven Open 2024 esiosan pari. Tällä videolla mä ajattelin vähän näyttää millä kamoilla ja millä vehkeillä mä ajattelin vetää ton Ahven Openin läpi ja kerron vähän meidän strategiasta, meidän tiimin ja näin päin pois. Ajattelin, että hyvä tehdä pikkusen tämmönen kamojen esittelyvideo samalla, koska mä en ottanut tänä vuonna vielä mun Ahven kamoja vielä esitelläkään, niin näette vähän millä setillä mä oon tänä vuonna vetänyt. Tervetuloa uuden videon pariin. Mulla ei ole kamat ihan hirveästi vaihtunut viime kesältä. Mä hommasin silloin nämä molemmat setit uutena, niin tässä on molemmissa on Patriot Beater Tournament vavat. Tää on mun jigisetti. Tässä on 2-tonninen Beater Tournament toi Kela tai Beater DLX Kela, missä on 0,10 kuituu. Ja sitten tässä on vapaa-oli Beater Tournament 183 senttinen. 4-18 grammanen. Tää on ollut tosi hyvä jigivapa. Se on aika lyhyt. Tällä ihan hirveän pitkiä heittoja pystyy tehdä verrattuna vähän pidempiin vapoihin. Mutta tästä on tosi helppo käsitellä, kun tää on niin lyhyt vapa. Mä yleensä on 2-metrisellä vavalla jigannut ja tää on nyt 1,8 metrinen ollut. Ja kyllä mä oon tullut ihan siinä tämän vavan kanssa. Tää on aika hyvä. Aika hyvä, kieltämättä. Sitten mulla on toinen setti. Tää on 2-metrisellä vavalla. Ja tää on 7-21 grammasille vieheille. Periaatteessa tälläkin mä voisin jigata, mutta mä oon hyttänyt tän vähän niin kuin kovavieheille. Elikkä siis bladeille, vaapuille, spinteileille, sun muuta. Ja tässä mulla on myös 2-tonninen Patriotin Ambidex Air-kela. Ei nyt ihan hirveästi ole, en ole huomannut näissä eroja, mutta jotain pieniä kosmeettisia eroja, mutta molemmat toimii todella hyvin. Ja tässä mulla ei muistaakseni 0,12 millistä siimaa. Eli pikkusen järeempää. Ja tässä on ainoa ero itse asiassa on vielä se, että tässä jigisetissä mulla on fluorokarbon siimaa ja täällä mulla on teräsperuke, koska yleensä noihin kovavieheihin saattaa käydä hauet paljon hanakammin kiinni, niin on vähän turvallisempi vetää tällaisella. No sitten jos puhutaan vähän vieheistä. Tietysti jigit on kovassa käytössä itsellä, kun ahventa pyydetään, mutta mä käytän myös paljon kovavieheitä. Ja mulla on tässä ehkä semmonen ykköskenttään menee ehdottomasti itsellä 5-senttinen räsäne. Siis tää on toiminut todella hyvin. Melkein paikka kuin paikka. Mulla on aika paljon eri värejä tossa noin, mitä käyttää. Sitten on muutenkin noi Kuusamon uutuudet, eli viekas, viikari ja vilkas. Ne on kaikki. Eli puhutaan siis Shatterbaitista, puhutaan spinteilistä. Ja sitten puhutaan uutuusbladeista. Tää on siis tämän kauden uutuus. Ja tällä varsinkin on siis, ei tällä värillä, mutta tällä mallilla on tullut tosi hyvin kalaa. Ja yksi mitä mä oon huomannut, että kaverit on vetänyt tänä vuonna vaapuilla ihan hirveästi kalaa, niin kuin ahventa. Niin mä pyysin vähän tulitukea Kuusamolta. Sieltä tuli 9-senttinen santeri. Eli jos ette tiennyt, siis Kuusamon uistimella on myös ahvenvaappu. Aika harvinaista, että kun ajatellaan, että Kuusamo-uistin tekee etupäässä peltiuistimia, niin heiltä löytyy myös vaappuja kuhalle, mutta myös yksi malli löytyy ahvenellekin. Ja mulla on tässä muutamia eri värejä, mitä varmasti tulen käyttämään. Varsinkin jos on se sama tilanne kuin mitä nyt on ollut aika paljon meillä viime aikoina, että uistelemalla ollaan saatu ahventa, niin tuo tulee olemaan semmonen, mikä varmasti tulee olemaan perässä paljon meillä. Sitten jos puhutaan jigeistä, niin itse tykkään jostain syystä sirppipyrstöisistä jigeistä enemmän kuin labiopyrstöisistä melkeinpä. Mä yleensä ensimmäisenä kaivan näitä esiin. Ja ehdottomasti mulla niin kuin yksi semmonen lempparijigi on ollut Delalanden Sandra. Mulla on 2 koossa tätä. Eli on 3-tuumaisena ja 2-tuumaisena. Nää on aika semmonen, mikä varmasti tulee samaan paljon peliaikaa. Toki mulla on sitten tossa vielä esimerkiksi noita Super Banjo Relaxeja myös kans. Mutta etupäässä on käyttänyt Sandraa aika paljon ja niitä tulee varmasti käyttämään nyt muutenkin. Ja sitten jos miettii muita, niin Delalanden jikejä mulla on aika monta eri muutakin mallia. Mulla on täällä Booster Shadia, Chant Shadia, Drop Shadia. Mutta katon vähän, että mitä näistä käytän. Et itse asiassa mulla on Sandraa 3 eri koossa näköjään, enpäs edes muistanut. Eli 7, 9 ja 5 senttisenä. Niin tulee varmasti käytettyä. Ja
Sitten on tosiaan näitä muita malleja Della Landelta, jos tarvitsisi jo lapiopyrstöstä. Välttämättä dropsetia en tule käyttämään. Tää on siis enemmänkin niin kuin dropshot jigeihin tai jigaukseen, mutta tätä en tuskin tule käyttämään. Kyllä se on enemmän niin kuin Chanshadia, sitten on Booster Shadia ja sitten se on Sandraa. Ja nämä tulee olemaan varmaan se mun aika perus, mitä tulen käyttämään. Sitten mulla on tietysti, yleensä otan myös mukaan Daivan Bait Chunkit, 3-tuumaset. Ne on ollut silleen myös aika semmonen hyvä varma, jos niin kun tarvii ottaa jigeä matkaan, niin yleensä mulla on se loota mukana. Mä sain vielä viime hetken avustuksena hommasin, että jos ei mikään muu kelpaa ja näyttää pahalta, niin hommasin Gunkin rapujigejä. Mulla on siis paljon noita kalajigejä, mutta rapujigejä mä en ole ikinä kalastanut. Ja itse asiassa mä sain tämän idean niihin tuosta kalastuslehdestä, mitä niin kun nyt myydään, mutta sitä myös jaetaan ilmaiseksi tuolla esimerkiksi Tokmannilla. Niin sieltä saa näitä tämmösiä, tai siellä oli juttu rapujigeistä, niin ajattelin, että no vitsi, pitääpähän koittaa. Ja hankin Gunkin jigejä. Siis nämä on ilmeisesti hajustettu jollain, joo, nämä on hajustettuja. Nämä on siis jollain simpukalla hajustettuja ja nämä on tämmösiä lyllyköitä. Ja näiden ideahan on siis se, että kun näissä on ilmaa sisällä näissä, mitkä nämä nyt on, mä en sano kaviot, mutta näissä saksissa, niin näähän nousee, siis nämä sakset nousee vähän niin kuin ilmaa, kun se on siellä pohjassa. Ja sitä vedetään niin kuin jigiä vähän niin kuin ns. Väärinpäin sitä pohjaa pitkin ja tosi hitaasti sitä ryömitetään pohjaa pitkin. Ja jos kala on huonolla syönnillä, silloin niin kuin varmasti tulen kokeilemaan myös näitä. En tiedä, onko tämä meidän game changer, mutta kaikkea pitää yrittää. No sitten jos puhutaan vähän strategiasta vielä, niin me ollaan siis valittu 3 järveä. Me mennään joka päivä eri järvelle. Ja tämä ensimmäinen järvi on mulle muistaakseni semmoinen, että mä en tiedä, onko mä ikinä ollut siellä, tai mä oon käynyt kerran siellä. Niin en tunne, mutta kalakaverit Jaakot tuntee sen järven, sieltä saa isoa ahventa. Ja seuraava päivä mä olin niin Lähijärvellä, sellainen mulle tuttu järvi, mutta se on ollut tosi huonolla syönnillä nyt koko vuoden oikeastaan. Ja siellä on tosiaan tullut uistelemalla, niin me käytetään se päivä kyllä sinne, mutta me tiedetään missä ne kalat on, mutta kunhan saadaan vaan syömään iskemään, niin sit alkaa tapahtua. Ja sunnuntaina me mennään muistaakseni semmoiselle järvelle, missä mä en ole koskaan ollut. Niin tulee ihan mielenkiintoiset kilpailut ja ootan kyllä tosi paljon, että pääsee taas niinku ahventa kalastaa kisamuodossa. Viime vuoden ahvenoppi oli mun ensimmäinen, nyt on toinen, niin ootan kyllä tosi paljon. Viime vuonna me jäätiin ilman tulosta ja saatiin muutamia sentin alle niin kuin alamitan olevia ahvenia. Joten parannetaan, jos saadaan yksikin mittakala, niin me ollaan parannettu tulosta viime vuodesta. Ja niin kuin, kyllä mä uskon, että tänä vuonna me saadaan niin kuin mittakaloja. Mulla on itsellä ollut tänä vuonna ahvenen kanssa tosi paljon ongelmaa. Mä oon saanut muutamia ruokakaloja, mutta jos miettii jotain 33-35 senttisiä ahvenia, niin niitä on tullut todella vähän. En tiedä, onko tullut yhtään, kun mä en ole mittaillut hirveästi kaloja, mutta niin kuin ollut tosi tiukassa. Niin tosi mielenkiintoista päästä uusille järville ja on tosi mielenkiintoista nähdä, että oikeasti kalastaan koko päivä ja mulla on uusia vieheitä, mitä pääsee kokeilemaan. Niin odotan kyllä niin aivan älyttömän paljon, että pääsee niin kalaa. Ja se on oma kisafiiliksensä, kun siellä kuitenkin istuu koko päivä ja kaikki yrittää täysin sitä kalaa saada, niin kyllä tulee huikea viikonloppu. Ahven Openissa tulee toivottavasti ainakin 1 video, mutta toivottavasti 3 videoa. Mä yritän joka päivältä kuvata oman videon, joten näitä videoita tulee sitten tässä niinku pikkuhiljaa tiputellen. Mutta siihen asti tsemppii kaikille Ahven Openiin, jotka ovat menossa. Me ollaan Rennosti-sarjassa. Voitte seurata meidän tiimiä Babagan Fishingia siellä tai somessa. Ja me nähdään sitten taas seuraavan videon parissa, eli Ahven Openin parissa. Se on morjes!